Hyvää päivää, hyvät ystävät. Lähetyksessä on ohjelma Odotamme teitä kylään, Zurab Dvalin johdolla. Olen nyt Jyväskylässä, aivan Suomen sydämessä, kaupungissa, joka tunnetaan lukuista järvistään ja kuvan kaunista metsistään. Täällä ihmiset elävät täydessä harmoniassa luonnon kanssa. He arvostavat rauhaa ja hiljaisuutta, vaikka elävätkin aktiivista elämää. Jyväskylä on myös yliopistokaupunki täynnä nuorta energiaa, jossa uusi sukupolvi vaalii luontoa ja kunnioittaa esi-isiensä perintöä. Jyväskylä on osa ainutlaatuista luonnon mosaiikkia. Kaupunki sijaitsee Päijänteen rannalla. Se on Suomen toiseksi suurin järvi. Tämä on dynaaminen ja nykyaikainen kaupunki. Jyväskylän historia kertoo, kuinka pienestä kylästä kasvoi yksi Suomen tärkeimmistä koulutus- ja kulttuurikeskuksista. Nykyään täällä toimii yksi maan suurimmista yliopistoista, joka houkuttelee opiskelijoita kaikkialta maailmasta. Ja tänään Jyväskylästä kertoo kanssani ystäväni Veera sekä hänen poikansa Aleksandre, jotka tuntevat tämän upean kaupungin historian paljon paremmin kuin minä. Tänne tulimme myös puhumaan Jyväskylän kuuluisimmasta asukkaasta, arkkitehtuurin ja muotoilun mestarista Alvar Aallosta. Aalto tunnetaan ainutlaatuisesta tyylistään, rakennuksista, jotka poikkeavat kaikista muista ja heijastavat luonnon ja ihmisen välistä harmoniaa. Jyväskylän yliopisto, kaupunginteatteri, Alvar Aalto-museo ja 10 asuinrakennukset. Kaikki ne on suunniteltu hänen käsialallaan. Hän loi modernistisen tyylin, joka kuvastaa luonnon ja ihmisen välistä tasapainoa. Vasemmalla puolella näkyy vanhaa Jyväskylää. Onko nämä 1800-luvulta? Kyllä, osa 1800-luvulta, osa jopa 1900-luvulta. Kaupungin johto suhtautuu todella kunnioittavasti tähän rakennusperintöön. Tätä aluetta kutsutaan alakaupungiksi. Täällä asuivat aikoinaan työläiset, kun taas yläkaupunki oli porvareiden, opiskelijoiden ja kauppiaiden aluetta. Ja polkupyörä on joka puolella. Se kertoo selvästi, että olemme opiskelijakaupungissa, täynnä nuoria. Tuo hauska norsu on tehty renkaista. Tämä on jo nykyaikaista aluetta. Kyllä, täällä on esimerkiksi rakennus, jossa asuu paljon opiskelijoita. Ja pysäköintiseinään on tehty Jyväskylän kartta teräksestä. Zurab, tänä yönä järjestetään Valon kaupunkitapahtuma. Se on perinteinen juhla, jota vietetään kerran vuodessa. Monet asukkaat ja turistit tulevat osallistumaan siihen. Tämä on yksi jyväskyläläisten ja matkailijoiden rakastetuimmista juhlista. Koska tähän aikaan vuodesta Suomessa on niin pimeää, tämä juhla tuo valoa ja iloa ihmisille. Useissa paikoissa ympäri kaupunkia on upeita valoinstallaatioita ja valaistuja esityksiä. Taiteilijoita ja esiintyjiä on tullut muun muassa Australiasta, Italiasta ja Puolasta. He järjestävät näitä upeita performansseja ympäri kaupunkia. Toivotetaan menestystä tapahtumalle ja toivotaan paljon vieraita tälle kauniille kaupungille. Valokaupunki tapahtuma järjestetään siis täällä Jyväskylässä.
Jyväskylän keskustassa sijaitsee erittäin mielenkiintoinen rakennus nimeltä Viilu. Veera, miksi toit meidät tänne? Koska se kuuluu S-ryhmään. S-ryhmän jäsenet saavat sieltä etuja ja bonuksia. А что включает в себя этот комплекс, эта сеть S-Group Viulu? S-ryhmällä on hotelleja, huoltoasemia, suuria ruokakauppoja. То есть целая сеть. Ja jopa pankki. Даже банк я слышал, да, свой? Ну что, надо заглянуть, поговорить и главное рассказать. Käydään katsomassa ja kerrotaan katsojille, mikä tekee tällaista rakennuksesta erikoisen. Meillä on upea sijainti aivan satamassa, 350 asiakaspaikkaa, kahvila, oma ravintola ja tietenkin sauna. Olemme valmiita palvelemaan jokaista vierasta korkeammalla tasolla. Sauna on tärkeä osa Suomen kulttuuria ja perinteitä. Mitä kaikkea teillä on täällä tarjolla vieraille? Pihalla on lämmin poreallas, joka on erittäin suosittu. Lisäksi järven rannalla on kylmävesiallas, johon voi pulahtaa saunan jälkeen virkistäytymään. Распарились в сауне, могут выбежать, окунуться в эту холодную воду, освежиться, получить массу удовольствия. Se tuo valtavasti nautintoa ja iloa. Saunassa on noin 70–80 astetta ja jokainen päättää itse, kuinka kauan haluaa olla. Toiset vain muutaman minuutin, toiset pidempään. Kuten kaikkialla Suomessa, myös täällä suositaan kalapainotteista ruokaa. Koska ravintola sijaitsee aivan järven rannalla, pääraaka-aine on tietenkin kala. Tuoretta, herkullista ja täynnä makua. Viilu sijaitsee vain Jyväskylässä, mutta S-ryhmä toimii koko Suomessa. Jokaisella suomalaisella osuuskaupan jäsenellä on oma vihreä bonuskortti. Kun ostat jotain, saat osan rahasta takaisin, eli kertyviä bonuksia. Mitä enemmän ostat, sitä enemmän saat bonusta. Siksi Suomea pidetään tutkimusten mukaan Euroopan onnellisimpana maana. Kun suomalaisista kysyttiin, suuri osa vastasi, olemme tyytyväisiä elämäämme. Jyväskylässä Veera kutsui meidät kotiinsa. Se on tällä hetkellä kaupungin korkein asuinrakennus. Sen ylimmässä 15 kerroksessa on hänen asuntonsa, josta avautuu upea näkymä kaupunkiin, järvelle ja satamaan. Veera on etninen suomalainen, mutta syntynyt Neuvostoliitossa. 1990-luvun lopulla hän muutti Helsinkiin inkerisuomalaisena paluumuuttajana ja pari vuotta myöhemmin Kangasniemelle. Hänen miehensä Leo on suomalainen yrittäjä juuri tältä seudulta.
Heidän toimintansa on menestyksekästä, he omistavat kiinteistöjä ja tekevät hyvän tekeväisyyttä, mikä on erittäin tärkeää. Tällä hetkellä heidän tavoitteenaan on edistää alueen matkailua, sillä täällä on siihen kaikki edellytykset. Upeat metsät, järvet ja korkean tason palvelut. Kuten sanotaan, yksin ei pitkälle pötkitä. Tarvitaan myös viranomaisten osallistumista, siksi haluamme tuoda tämän ajatuksen myös päättäjille. On tärkeää tehdä yhteistyötä kaikissa hankkeissa. Veera, asuntosi on todella kaunis ja kodikas. Oletko itse suunnitellut sisustuksen? Kyllä, ostimme tämän asunnon jo projektivaiheessa. Ja koko sisustuksesta vastasin minä. Nyt asunto on vuokralla lyhytaikaisesti ja kysyntä on suuri. Eikä ihme, sauna-asunnossa on varmasti monen unelma. Sauna ja poreallas. Aivan ihanaa. Nykyään on hyvin tavallista, että myös kerrostaloasunnoissa on oma sauna. Modernissa Suomessa lähes jokaisessa kodissa on sauna, sillä jos olet suomalainen ilman saunaa, et ole enää suomalainen. Tänään Jyväskylään aivan Suomen sydämeen saapui espanjalainen valtuuskunta ja sen mukana ystäväni Maria, joka on pitkäaikainen kollegani ja radiojuontaja ja radiokanavan omistaja Espanjasta. Tänään on tarkoitus järjestää tapaaminen Casa Bermejan kaupungin edustajien kanssa. Kuinka lentosi sujui, Maria? Erinomaisesti. Suora lento, 4,5 tuntia. Lensimme yhdessä Pedro Hernandezin ja muun delegaation kanssa. Viimeksi kun kuvasimme yhdessä, oli 36 astetta lämmintä Espanjassa. Katson tätä Suomen kaunetta, järvet, metsät. Tuntuu, kuin espanjalaiset ja georgialaiset olisivat tuoneet auringon mukanaan tänne Suomeen. Juuri niin. Keskustelua on ollut paljon siitä, kuinka voisimme vahvistaa yhteistyötä ja luoda uusia kulttuurisia ja liiketoiminnallisia yhteyksiä. Tämä on luonnollinen jatko edelliselle vierailullenne Espanjassa. Se osoittaa jälleen kerran, kuinka avoimia espanjalaiset ovat uusille projekteille. Myös Suomessa halutaan, että tämä kauneus olisi kaikkien saavutettavissa, ja Jyväskylä on erinomainen esimerkki tästä. Kaupungissa on paljon ulkomaalaisia ja kansainvälinen ilmapiiri on vahva. Äskettäin Jyväskylän kaupungin talolla järjestettiin erittäin kiinnostava tapaaminen Espanjan delegaation ja kaupunginjohdon kanssa. Tapaamisessa oli mukana myös kaupungin johtaja. Vielä kerran vakuutumme siitä, kuinka ainutlaatuinen opiskelijakaupunki Jyväskylä on. Yli 40 000 opiskelijaa opiskelee täällä tänä päivänä. Kuten muissakin yliopistoissa, täällä on laaja valikoima opintoaloja, urheilusta ja terveystieteistä matematiikkaan, luonnontieteisiin ja tietotekniikkaan. Yliopistossa opiskelee ihmisiä kaikkialta maailmasta ja suuri osa kursseista järjestetään englanniksi. Toki myös suomen kieltä opetetaan toisena vieraana kielenä. Kuinka helppoa opiskelijoiden on löytää työtä valmistumisen jälkeen? Ulkomaalaisille työn löytäminen Suomessa on hieman haastavampaa, sillä suomalaisilla on etuoikeus. Mutta jos oppii suomen kielen hyvin, työllistymismahdollisuudet paranevat merkittävästi. Toisaalta Suomessa tarvitaan myös monikielisiä ihmisiä, sillä maa on yhä avoimempi kansainväliselle yhteistyölle ja haluaa kehittyä siihen suuntaan. Jos ohjelmamme on edes jotenkin edistänyt Espanjan ja Suomen Casa Bermejan ja Jyväskylän lähestymistä, me olemme hyvin onnellisia.
Потрясающе. Upeaa. Täällä На hiihtokeskuksessa. курорте, Katsokaa, обратите miten внимание, suuri какой moderni teatteri. большой современный театр. И Olen я todella под vaikuttunut. впечатлением, на самом деле, Вера, где мы Kerro Veera, находимся? И missä me вообще, tarkalleen что это за olemme ja комплекс? mikä tämä kompleksi oikeastaan on? Tämä Tämä on kokonainen kompleksi ja areena. Lisäksi täällä on ravintoloita. Ja tässä on ystäväni Saara, upeita naisia. Täällä voi järjestää konsertteja, festivaaleja, käydä laskittelemassa, sienestämässä ja keräämässä marjoja. То есть этот Eli курорт tämä он lomakeskus on siis ympäri vuoden avoinna, eikö niin? кстати, зимой. Давай еще раз Kesälläkin voi täällä rentoutua ja talvella myös. Sanotaan vielä kerran, mikä tämän paikan nimi on. Tämä on Riihivuori. Kesäteatterissa jo 12 vuotta ja yli 12 000 katsojaa on tullut tänne vuosittain. Здесь проходили летние театры, и больше 12 тысяч приходило сюда зрителей. Tällainen lomakeskus, eikö niin? Yhdessä paikassa voi levätä, rentoutua, hiihtää, kuunnella nykymusiikkia ja mennä metsään poimimaan sieniä. Todella sielukas paikka. И сходить в лес по грибы. Очень душевно провести здесь время, потому что периодически Täällä сюда voi viettää приезжают aikaa, sillä tänne люди, tulee которые säännöllisesti здесь ihmisiä, мастер-классы jotka järjestävät проводят, täällä и концерты tapahtumia дают. ja В общем, konsertteja. жизнь бьет ключом. Lyhyesti sanottuna elämä täällä sykkii täysillä. Täällä on myös yli 300 mökkiä. Tämä on lomamökkikeskus. Tänne voi tulla lepäämään ja ennen kaikkea nauttimaan upeasta luonnosta, metsistä, vuorista ja järvestä. Lyhyesti tuntemaan Suomen hengen. Hyvät ystävät, haluan sanoa, että me olemme tänään vieraana ihastuttavien Veeran, Leon ja Aleksandren, heidän poikansa luona. Ollaan tämän kansainvälisen illallisen ääressä ja vasemmalla istuu legendaarinen muusikko, kitaristi Francis Goya, josta te olette varmasti kuulleet ja kuunnelleet hänen sävellyksiään. Ja hänen, kuten sanotaan, ranskalaistaustainen ystävänsä musiikkikumppaninsa Bernard, jonka kanssa hän on ollut ystävä jo monia vuosia ja esiintyy yhdessä eri musiikkilavoilla. Me istumme pöydässä tällaisen tähden kanssa, tähden, jonka mittakaava on niin suuri, että sitä on mahdotonta edes mitata. Suomessa on myyty 4 miljoonaa levyä Francis Goyan musiikkia. Francis Goya on edelleen rakastettu ja muistettu. Ihmiset tulevat yleensä hänen konserttiinsa Francis Goyan vahvojen levyjen kanssa, jotka julkaistiin vuosina 1979–1980. Haluan sanoa, että siitä kuuluu myös kiitos Marille. Hänhän meidät esitteli noin 10 vuotta sitten, eikö niin? Kyllä, suunnilleen niin. Kun hän tutustui Veeraan ja meihin, hän suostui osallistumaan projekteihimme, koska aiemmin hän oli mukana hyvän tekeväisyydessä Marokossa. Hän matkusti sinne kumppaneidensa kanssa, kyliin ja vuorille, otti mukaansa kitaran ja opetti lapsia soittamaan. Ja hän pitää sitä yhtenä tärkeimmästä asioista elämässään. Olla läsnä, antaa huomiota ja sanojaan. Ja jos tilanne sitä vaatii, hän voi todella auttaa niitä, jotka sitä tarvitsevat. Uskon, että juuri tällaiset elämänarvot ovat hänen luovan pitkän ikänsä salaisuus. Hänellä musiikki on ennen kaikkea intohimo, hän ei tee sitä rahan vuoksi. Hän ei käy töissä 9–6, ei tavoittele kunnianhimoaan ja edelleen säilyttää kunnianhimonsa. Ja tähän päivään asti hän on säilyttänyt sen saman tunteen, intohimon musiikkiin. Siksi hän tekee sen hymyillen, nauttien siitä meille kaikille ja myös itselleen.
Upea tunnelma vallitsee Jyväskylän keskustassa. Tänne on kokoontunut opiskelijoita kaikista korkeakoulusta. Tänään heillä on juhlapäivä. Huomatkaa, kaikilla on oman väriset haalarit, joissa on paljon merkkejä ja logoja. Me juttelimme opiskelijoiden kanssa ja saimme tietää, että nämä merkit ja logot liittyvät erilaisiin tehtäviin ja tapahtumiin, joihin he ovat osallistuneet opiskeluaikana. He ansaitsevat niillä pisteitä ja bonuksia. Nämä upeat haalarit eri väreissä, joissa on monia merkkejä. С различными нашивками. И сегодня они могут эти бонусы как очки использовать во время данного мероприятия при покупке там или выпивке или какой-то... Jokaisella on eri väri, riippuen siitä, millä tiedekunnalla he opiskelevat. Jokaisella vuosikurssilla on oma pistemääränsä. Jokaisella vuosikurssilla on oma pistemääränsä ja pisteiden määrästä riippuu minkälaisia merkkejä he saavat. Vuoden aikana pitää kerätä vähintään 35 pistettä, mutta on myös sellaisia, jotka keräävät jopa 70 pistettä, jotta voivat valmistua nopeammin ja saavat siitä merkin. Merkkejä voi saada myös työn kautta, esimerkiksi jos opiskelija auttaa lapsia jouluna, järjestää joulutapahtumia tai lahjoittaa lahjoja ja osallistuu juhliin. Toisin sanoen, haalareissa näkyy koko opiskelijan elämä. Niistä näkee, missä hän opiskelee, mihin kilpailuihin, tapahtumiin ja projekteihin hän on osallistunut ja kuinka aktiivinen opiskelija hän on. No niin, meidän tutustumisemme Jyväskylään lähenee loppuun. Tämä kaupunki ei ainoastaan säilytä perinteitään ja historiaansa, vaan myös katsoo rohkeasti tulevaisuuteen. Me olemme nauttineet sen järvien ja metsien hengityksestä, jotka aikanaan inspiroivat muotoilun Neron Alvar Aallon. Tapasimme opiskelijoita heidän upeassa juhlassaan ja yritimme välittää teille mahdollisimman tarkasti tämän seudun, Suomen sydämen, kauneuden. Ja jos rakastatte luontoa, hiljaisuutta ja harmoniaa, tulkaa ehdottomasti tähän upeaan maahan.